sosiaalihuollon asiakirjarakenteisiin pääsee helpoiten tutustumaan osoitteessa sosmeta.fi. Asiakirjarakenteet eivät itsessään ole kuitenkaan niitä kirjaamisalustoja, vaan ne ovat mallina sille, miten asiakirjat tulee toteuttaa tietojärjestelmissä. Asiakirjarakenteista löytyy selitteitä ja esimerkkejä sen tueksi, että ymmärtää, miten asiakirjoja tulee käyttää. Lisäksi asiakirjojen tulkintaa varten on tehty lukuohje, joka löytyy THL-nettisivuilta. Kannattaa samalla myös tutustua sosiaalihuollon tiedonhallinnan sanastoon ja toki myös niihin lakeihin, joiden toteuttamiseen asiakirjoja tarvitaan.